Elikkä siis Quintin Carter, Elmo ja Ivani. Antakaa iso käsi. Tää tulee palkintopokaalia ja paitaa ja 50 € sinne meni. 50 € pojille. Kyllä kannatti herätä. Hyvä, hyvä. Ja siellä, hyvä. Hiphopin voittajat on saatu. Ja hiphopin voittajat Linda ja Nadine. Kyllä käy. Kyllä käy. Iso käsi kaikille tanssijoille tänään. Kiitos Kerubi. Kiitoksia! Kiitos Elmeri. Kiitos Isky. Tykki Productions. Kiitos kaikki meidän vieraat, kaikki tanssijat. Jokainen kaupunki. Aivan mahtavaa. Kiitos Joensuun kaupunki ja kaikki meidän sponsorit. Steel Fates. Sieltä oli tänne paitoja. Kaikki kenellä riittää ikää jatkoille. Sama paikka. Sama paikka jatkoilla. Tuolla voi mennä ruokaa syömään. Tässä muutama minuutti tässä näin. Sitten lähdetään kohti jatkoja. Kiitos